Ei voi valmis niin. Olen Kasimir Kanttis. Olen Charlotte Valkreen. Minä olen lääkäri. Sanotaan nyt vaikka, että 70 plus näyttelijä. Eläkkeelle siirtymisen kynnyksellä minulla on enää yksi näytös jäljellä. Minua hiukan pelottaa kuitenkin koko maailma sitä, että epäonnistuu. Teen kotikäyntejä, mutta teen myös työtä poliklinikalla. Ei minulla mitään salaisuuksia ole kauheana elämässä. Teatterin kuuluisi olla hauskaa. Mutta haluaisin jonain päivänä tehdä suuren näytelmän jonnekin. Idealisti olin minäkin. Ja onnistuin. Ehkä jonain päivänä. Musta tuntuu, että Kasimir on ehkä lievästi luulosairas. Koko elämä on ollut teatteria. Tulee olemaan loppuun asti. Kiitos. Kiitos.